Täällä ollaan taas iskukoukuilla. Tänään on huhtikuun 16. päivä. Ja katsotaan ykköskoukku. Ainakin ulkona. Niin, ykköskoukku. Siellä on joku. Nyki. Katsotko nyki? Kato. Katsotko nyki? Kato. Pääs irti. Voi himskatti. Niin Joo. no voi. Harmi. Kato miten se on pyöräyttänyt tämän narunkin tänne. Ja kato, siitä lähti jo osa suupielestä irti. Oho. Olisi jäänyt kiinni, jos se no. Ei voi mitään, semmoista sattuu. No voi, siinä meni päivän ruoka taas. Joo. No, meillä on 4 jäljellä. Aiku seuraavalle reijälle. Nyt ei oo paljon jäätä. Ei kyllä oo. Melkein varmaan. No on se ehkä 1 aste ollut pakkasta jotain yöllä. En kattonut. Numero 2. Nobody. Syötti vaan pois. Ja nyt ei ole uusia syöttejä. Ne. Pilkkimies on ollut sen verran laiskana, ei ole mennyt pilkille. Niin nyt pitää mennä. Joo. Nyt katsotaan, kun Mirja on reijällä, että onko. Joo, ainakin on narut ulkona heti. Niin. Siellä tietysti on kala. Se on semmonen tuuri Mirjalle. Kuule, mulla tulee niin kauhean paineet, että mä en kohta enää. Joo. Arvaa ottaa. Joo. Joo. Tuntuuko mitään? Ei mitään tunnu. Kovasti se on ainakin vienyt. Nyt rupes tuntuu vähän. Kovasti se on ainakin vienyt sen jonnekin. Mut ei oo noin niin. Ei oo kovin isolta, ei tule. Ei. Pitkä on naru. No niin, tuu reijät pois, ettei putoa sinne. No niin! Mimmonen hymy tuli? Tämähän on iso, mitä tänä vuonna tullut. On. Selvästi. No niin, Hyvä. kun irri pois. Paljon sä arvioisit, että on paino? Kilo korkein. Numero 4. Ei mitään. Onko siellä joku kuitenkin? On siellä. Potkasko se jotenkin? Kyllä siellä kala on. Kato. Ne on pitkä. Ja syötti tallella.
ket. Ei oo. Eikä oo. Mitäs se Siimo sieltä jättäisi? Nyt, tähän menee nyt viimeinen syötti, että harmi. Lähettäkää syöttikaloja. Vitsi. On se nyt, emme monta kertaa, 3 kertaa ollaan nyt käyty kokemassa, niin joka kerta on tullut kalaa. Että sinänsä ihan hyvä. Ollaan me 3 kertaa vaan käyty. Joo, mun mielestä. Joo. Tulipa reki siirrettyä. Tulipa moottorikelkka tukkireki siirrettyä täällä traktorilla. Käyhän se näinkin. Lumet on jo niin vähissä, ettei viitti käynnistää kelkkaa, mutta piti Bertta panna tulille ja kokeilla ja niinhän se lähti kuin palmupuun alta. Koska se on käynyt viimeksi? Joskus marraskuussa ehkä. Ei koko talvena? No ei koko talvena. Pari kertaa ladannut akun ja nyt panin akun latinkiin. Se oli puoli tuntia latinkissä, se oli täynnä ja sitten oli lämmityksessä vähän. Lähti kuin palmupuun alta. Ja käy niin nätisti. Eikä tarvittu Pertaan lumilinkoa ollenkaan? Ei tarvittu. Vallu on pelannut ja eihän tänä talvena kamalasti ollut muutaman kerran vähemmän kuin toissa talvena linkoa. Niin. Maaliskuussa 2 kertaa ja nyt huhtikuussa ei vielä kertaakaan. Vielähän voi tulla, mutta toivottavasti ei tarvi lähteä linkoon. Oliko se vuosi sitten, kun tuli 5.5. tuli 25 senttiä? Joo, näin on. Se oli viime vuonna. Mutta eipä se kauan ole maassa. Ei, se sulaa äkkiä. No niin, mitä sä? Kyllä sä vähän voit vielä mennä.
Kato, sait. Se oli ihan pökeryksissä. Syöttikala. Yksi syöttiaffena oli mennyt katiskaan. Hyvä. Katsotaan. Jäät on hävinnyt rannasta. Mihin se jäi kiinni? No. Ei oo kuitenkaan kiinni. Ei oo ketään kotona. Tuolla on jäätä vielä ihan. Ja 2 joutsenta. Ne oli tässä rannassa nukkumassa vedessä. Mut sitten ne pelästyi, kun me tultiin. 17. päivä huhtikuuta ja tultiin tänne Koukuille. Kala siellä on taas. Onko? Kato. Hikkunen affe. Joo. Suussa. Syötti on melkein isompi kuin kala. Joo. Hauki. No ei, katsotaan. No, ei ainakaan ole siimat ulkona. Mut tyhjä koukku. Tähän nyt sit laitetaan. Tuo Syötti. melkein karkuun päässyt ahven. Joo. Tässä on nyt pikkunen, joka tuli katiskassa. Ne. Nyt laitetaan tämä. Sä pyydystit sen niinku 2 kertaa. Joo. Ja nyt se pyydystää itse. Toivottavasti se pyytää jotain. No. Sinne meni. Sinne meni. Sitten on numero 3. Ei oo ketään kotona. No, tässä ei oo syöttiäkään. Vai ei oo syöttiä? Se on ollut tuo pilkkiä niin laiska. Siis sinä. Ai, niin minä, Joo. niin minä olin se pilkki. En Niin. muistanut. En muistanut. Mä luulin, että sä olit sinä. Ei oo mun juttu pilkintä. Ei oo minunkaan. Ei oo pilkkihimoja. Mutta kyllä sä käyt kuitenkin joskus. Joo, totta kai joskus tulee käytyä, jotta sais syöttejä niin näin. Ja kyllähän joskus on tullut joku ruokakalakin, mutta en oo pilkkiä, ei oo minun juttu. Mutta mennään seuraavalle reijälle. Jaa. Ei oo siimat ainakaan ulkona. Ei ainakaan suurta kalaa oo.
Ei tullut, joo. Täällä on Siinä on joku syötti. joo. Joo, no niinhän ne olla. Eikä se ollut iskenyt kiinni. Häh? En kattanut sitä. Ei, se on hyvin. Joo, laskee varovasti alas. On huono ahven, mutta Joo. parempi kuin mitään. Niin. Se ei haittaa, vaikka ne on vanhoja ja mätiä. Kyllä ne... No niin, nyt sul irtos tuo. Ei kun ei irronnutkaan. Ei, mikä Joo, hinta? ne näytti, että se irtos siitä haarukasta, mutta ei. Hyvä. Tässä on aika paljon vettä tässä kohtaa. Ei se joka kerta tulee. Ei, se olisi sit liikaa. 5. 5. kerta toden sanoo, vai kuin se? Okei, tää syötti on siellä. No, yksi hauki kuitenkin. Joo, taas ylempää ruoka. Nyt kun meillä on 2 kertaa ollut savuhaukea, niin nyt tuo paistetaan sitten vois. Tuosta just tulee 2 filettä meille. File kummallekin. Paistipannulla voissa. Ai, että on Joo, ei mitään öljyjä. puikulaperunan kanssa. Ei mitään öljyjä, voita se olla pitää. Mut ei paljon, semmonen ehkä puoli kiloa tommoselle pikkuhauelle. Joo. No niin. Se on vähän niin kuin reppu selkää. Joo, aika kevyt reppu. Oh. Nyt ei kukaan tunnista, oletan tässä rosvahuivin. Meinaatteko tehdä jotain hämärä Heikin hommia? Joo, mä panen pistoolin vyölle ja lähden pankkireistä. Ei voi, kun Käylän pankissa oli kahvila ja nyt sekin lopetti. Ai niin, mutta jos kassaan olisi jäänyt rahaa. Tuskin on jäänyt. Kokeillaan. Joo.